Me ollaan täällä Tampereen ratikan Pirkkala-Linnanmaa Allianssilla ja seistään nyt täällä Härmälän lohkolla ja 701 Rantaperkiön hankeosalla vielä tarkemmin. Työt aloitettiin täällä vuodenvaihteessa 24-25. Lähdettiin aika isosti liikenteeseen saman tien, että pysytään yleisaikataulussa. Ja kokonaisuudessaan tähän allianssiin molemmat vaiheet sisältäen tulee 15 uutta pysäkkiparia. Me siirretään kaikki maassa oleva tekniikka pois tulevan raitiotieväylän alta. Eli me siirretään kunnallistekniikan putkia, vesijohtajia, jätevesiviemäreitä, kaasulinjoja, kaikki mitä tuolta maasta löytyy, niin lähdetään tulemaan tuolta pohjalta niin sanotusti ylöspäin kohti ratarakenteita sitten aikana. Me tarvitaan tämmöisessä isossa hankkeessa todella paljon erilaista rakennusosaamista. Ihan perus katutöistä, kunnallistekniikan töihin, siltatöihin, tukimuuritöihin, sähköteknisiin töihin. Käytännössä kaikki mahdollinen infrarakentamisen alat tällä hankkeella. Meidän työt keskittyy tänne keskelle vilkasta kaupunkiliikennettä ja haastavinta tällä työmaalla on ehdottomasti saada sujuvat ja turvalliset liikennejärjestelyt aikaiseksi, että pystytään tekemään työt tehokkaasti, mutta turvallisesti ja arki sujuu kaupunkilaisilla. Työt valmistuu suurilta osin jo 27 vuoden aikana. 28 vuodelle jää vielä vähän teknisiä järjestelmiä, koeajoja ja sen sellaista. Sitten elokuussa 28 pitäisi alkaa kaupallinen liikenne. Yhteistyö Allianssissa sujuu erittäin hyvin, että meillä oli jo ykkös- ja kakkososalta kokemusta näiden nykyisten palveluntuottajien kanssa. Niin siitä on aika helppo ollut lähteä rakentamaan sitä yhteistyötä myös tähän Pirkkala-Linnanmaa-hankkeeseen. Tätä rakentamista on onnistuttu tekemään aikataulussa ja budjetissa, että meillä on kokeneet tekijät ja yhteistyö kaupungin suuntaan toimii erittäin hyvin ja yhdessä sitten ratkotaan niitä mahdollisesti eteen tulevia ongelmia. Semmoinen ehkä mikä oli pelko, että kun tulee samat toimijat, että osataanko me uudistua, mutta edelleen toimintaa kehitetty ja viety eteenpäin, mikä on tosi mukava huomata, että ei vaan käytetä niitä vanhoja menetelmiä, mutta myös haetaan uusia. Tietysti historiasta on aina hyvä ottaa ne hyvät asiat mukaan ja näin myös sitten tässäkin on tehty. Se on Allianssin yksi hyvistä puolista, että me suunnitellaan itse ja rakennetaan itse. Että jos keksitään, että voi jonkun asian tehdä paremmin, niin se onnistuukin myös hyvin helposti ja ketterästi. Me istutaan tietyllä tapaa samalla puolella pöytää. Joko voitetaan yhdessä tai hävitään yhdessä. Jos meillä tulee sitten ongelmia, niin niitä hyvässä hengessä sitten ratkotaan yhdessä ihan hankkeen parhaaksi. Ihan alun perinkin tämä on kaupunkikehitys ja Tampereen seudun kehityshanke ja tämmöisessä kuluttajatutkimuksessa 86% tamperilaisista suhtautuu erittäin myönteisesti raitiotiejärjestelmään ja kyllä tästä voi aidosti olla ylpeä ja tilaajan näkökulmasta ollaan erittäin tyytyväisiä ja tietysti sitten allianssin osapuolenakin ollaan tyytyväisiä siihen, miten hankkeet on lähtenyt etenemään. Onhan toi hienoa nyt Tampereella kulkea ja kävellä ja katsoa, kuinka tamperelaiset on tämän ratikan ottanut vastaan. Että se on hienoa. Mä oon itsekin tamperelainen ja oikeastaan sen takia tähän projektille halusinkin mukaan, että pääsee jättämään jälkeä tähän omaa kaupunkikuvaa. Meillä on täällä tosi hyvä työporukka, että aina on mukava tulla töihin.